Nyt ollaan Somerniemellä. Somerniemellä on vehreä ja rauhallista. Upea paikka asua. Maaseutu ja järvimaisemat ovat silmiä hivelevän kauniita. Käydäänpä katsomassa, mitä päiväkodissa tapahtuu. Mitäs mieltä te olette tästä teidän päiväkodista? Se on kiva, se on hauska ja hyvä. Mä pidän kavereista ja kaikista leikeistä ja semmosista. Pihapiirissä on tilaa leikkiä. Minä teen tänne Minä jo tein sen kuopan. Mä ja mun kesämökillä tonne niinku siellä. Sitten vieraillaan Oinasjärven koulusta. Ja mitäs te teette nyt? Okei. Ja kuka voittaa? Parasta täällä koulussa on oikeastaan se, että ollaan kuin yhtä perhettä, kun kaikki tuntee toisensa, niin sekä henkilökunta että oppilaat huomioivat toisensa. Lemporijuttu on varmaan, mun on varmaan joku jalkapallo, joku liikko. Joo. Somerniemeltä löytyy paljon muutakin. Kesätori. Hiidenlinna ja Sisumetsän seikkailupuisto. Kirkasvetisiä järviä, runsaasti vehreää metsää, marjoja, sieniä ja liikuntamahdollisuuksia. Hämyrin tanssilava on moneen kertaan valittu Suomen parhaaksi. Ja lähellä on jäähalli, uimahalli, kirjasto, lukio, terveysasema, neuvola ja monta muuta Someron keskustan palvelua. Niin, ja missä se Somerniemi on? Noin tunnin ajomatkan päässä Helsingistä, Turusta ja Tampereelta. Täällä on lapsiperheen mukavaa ja turvallista asua maaseudun rauhassa.